Jalkojen nostaminen. Laskeudu veteen niin, että vesi yltää hartioille. Pidä ote altaan reunasta tai tangosta. Ota rauhassa ja hengitä syvään. Pidä kiinni reunasta. Suorista jalat ja nosta niitä vuorotellen taaksepäin. Niin, että kantapää käy pinnalla. Ei ylimääräisiä liikkeitä. Muista, turvallisuus ennen kaikkea. Kun liike tuntuu helpolta, mene syvemmälle veteen ja potki jaloilla vuorotellen nopeammassa tahdissa. Muista pitää nilkat ja polvet suorana. Älä polje vettä. Jatka harjoittelua. Ei kiirettä. Turvallisuus on kuitenkin aina tärkein.